Susi ja kettu kuopassa. Sattuipa se sellainenkin seikka, että susi ja kettu kerran viiletellessään Metsolan takamaita putosivat suureen kuoppaan, samaan suureen ja syvään maahautaan. No, ollaan siellä yökausi, toinen, niin jopa heille käy olo tukalaksi siellä. Jo pitäisi päästä pois, mutta mitenkä? Se on aivan mahdotonta. Ei löydy keinoa 2-3 päivään. Vihdoin 3. päivän aamuna löytää kettu keinon itselle ja sanoo sudelle. Kuulehan kuomaseni, päivä taitaa jo nousta ja sinä olet pitempi, niin nousepas tuohon seinään vasten ja katsahda, joko se todella nousee. Nousehan. No, susi nousee. Mutta silloin kettu yhtäkkiä kapsahtaa suden selkään ja kiipeää sitä myöten ylös kuopan reunalle ja sanoo sudelle pilkaten, tule sinäkin! Mutta mitenkä se susi pääsee? Hänen täytyy vain kuunnella pilkkaa. Mutta johtuupa siitä hänellekin sukkela temppu mieleen, ja hän päättää panna sen toimeen. Laskeutuu hän siitä kuopan pohjaan ja lausuu sieltä nöyrästi ketulle. Kuulehan kuomaseni, kun sinä nyt siellä kuopan reunalla näet hyvin päivän nousun, niin istuuduppa siihen kuopan reunalle ja ilmoita minulle, joko se todella nousee. Olisi niin hyvä saada se tieto tänne yksinäisen olon iloksi. Kettu, joka ei hoksaa mitään pahaa tästä pyynnöstä, täyttää sen. Käännähtää kuopan reunalla, istuutuu siihen ja rupeaa päivään päin katsomaan. Mutta silloin hänen häntänsä putoaa kuopan seinää vasten riippumaan, ja susi, joka on vuottanut tätä, kohoaa uudestaan kuopan seinää vasten, tempaa hänen käpäliinsä ja vetäisee ketun tästä alas kuoppaan. Siellä hän tälle sangen nolostuneelle kumppanilleen lausuu ylen yksivakaisesti. Ikävä täällä, veikkoseni, on 1-0. Vaan ikävä siellä kuopassa on 2-0. Siitä taas hyviksi ystäviksi ja neuvottelemaan, miten sieltä päästäisiin pois. Sanoo vihdoin kettu. Nyt, veikkoseni, teemme näin. Nyt olemme täällä kärsivällisesti sinne, kunnes tulee mies tätä hautaa katsomaan. Tulee, sillä tämä on veliseni Hukan hauta. Silloin, kun kuulemme hänen askeleensa kuopan ulkopuolelta, heittäydymme molemmat kuoliaaksi tänne kuopan pohjalle, ja mies tulee kuopan reunalle. Tulee, kumartuu, näkee, täällä Hukka ja Repo sorkat suorina kuolleina. Sanoo, no, tämä hyvä, siellä Hukka ja Repo sorkat suorina. Pitää mennä pakanat nostamaan ylös. Sanoo ja tulee tänne kuopan pohjalle. Täällä puhelee vielä jotakin itsekseen ja sitten viskaa minut kuopan reunalle. Nyt olen minä pelastunut ja minä viiletän metsään. Mutta kun hän sitten kumartuu sinua nostamaan, asettuu kyrmyyn näin ikään, niin silloin sinä äkkiä kavahdat ylös ja kapsahdat hänen selkäänsä ja potkastaudu siitä ylös kuopan reunalle. Niin me molemmat täältä pelastumme. No, niin tehdäänkin. Mies tulee kuopan reunalle, huomaa kuopassa kuoliaat, laskee kuoppaan, puhelee jotain itsekseen ja viskaa ketun pois. Ja sitten kumartuu nostamaan sutta, mutta silloin susi kavahtaa äkkiä miehen selkään ja pökäsee sitä myöten pois kuopasta. Niin pelastuivat susi ja kettu pahasta Hukan haudasta, ja siitä on susi ikikiitollinen ketulle, vaikka tämä tekeekin hänelle alituisen pahoja kolttosia.